Yes. Hyvähän. Mikähän nyt? Mä kävinkö sun mukaan vastaan nopeasti? Kävi. Vittu. Voiko toi nyt pientä olo? Ai mitä? Oliks arktiset aromat? Ei, kun siis mulle oli joku oli tuo huoneessa, että vittu kun tulee housuun. Happi, kiire. Meinas myyräkurkista. Hei, tähän pitäisi varmaan laittaa joku alle. Niin. No mutta kun lattialla se on huone, no, menee päälle. Mä aloitan sen pöydän. Pöydästä saa tärpätillä ehkä irti. Okei. Vittu kun tuossa pitäisi olla, tai siinä voisi olla hyvä, jos olisi jotain muuta alla, mutta... Ei nyt. No laittaa hei, jos sun pitää kirjoittaa, niin laittaa ton keltaisen lapun, missä on toi Hei joo. laminaitu päälle. Joo, hei se alle aina. Kansko tänne ylös? Miten päin tää niinku tulee alle? Fiksa. Onnetta Mitenkä toinen. Näin. Nää oli mun kädet. No mustit on mun. No ja mun. Muistakaa aina laittaa tää alle sit kun kirjoitatte. Kirjoita vaikka. Ai niin, siellä on toinenkin. Joo. Kirjoita vaan Elisabeth tähän alle. Kirjoita siihen joo. Kirjoitetaan aina 2 samaa aikaa silleen, niin saadaan nopeasti. No, ei tässä varmaan mikään kiire ole, kun... No niin, nyt kaikkien pitää ehtiä kirjoittaa. Mutta kato, ei ne päästä sitä tuolta ennen pois. Vittu mikä käsiala on mulla. Niin joo. Pitääks mä niinku... Tai pitää laittaa sinne jonnekin... No mitä? Joku pitää kirjoittaa Nikon nimi sinne. Saanko kirjoittaa Nikon kirjoittaa? Kirjoita vaikka siihen tohon kohtaan. Oliko se, että ei saa terveisiä, että pelkät nimet? Saa kirjoittaa jotkut pikaiset terveiset. Pitäisikö johonkin vaan kirjoittaa we love you? Niin. Ettei nyt aleta mitään runoille. Joo. Mutta mä haluan kirjoittaa vielä jotain terveistä. Kirjoitetaan niinku Marika se kaikilta, ettei erikseen jokaiselta. Okei. Ihan niitä. Koska sit kaikki muutkin haluaisin kestää kauan. Meidän oli jotain, kun teidän kirja on pois, mutta jätetään se nyt sitten tässä. Ja niitä. Korja. Ei lähtikö sitä? Ai mikrofoni. Lähtee, kun sä et ole matkalla. Niin. Missä Nino on? Pitää tulla sinne puolelle. Mä sanon näin. Munkin pitää tulla toiselle puolelle. Mikä oli muu? Ei mun pitää olla täältä. Mä voin sun jälkeen kirjoittaa Noora. Mitkä oli Ninan? Viltsun oli kans jotkut, pitääkö se kirjoittaa? Joo. No kyllähän me tietää, mitkä on se viltsu, kun jokainen tunnistaa omansa. Eiks Viltsu ole? No, onks nää Nää on epi? mun. Ei Nina tunnista omaansa. Mitä? Minä tiedän, Nino on nämä. Kuka vihaa? Nämä eikö ne? Kun noi on Nino. Niin nämä on Nino. Mä muistin, kun sä laitat tällä vituilla. Vai keltaiset? Ei joku noin. Ei kun niin onkin, no. Okei. Eli noin on viltsu. Kuka nyt on kirjoittaa sen sinisellä? Oi, kenenkä noi punaiset on? Onks ne Viltsu? Kenenkäs noi nämä? Mun. Okei, no sit noin on Hirveän viltsu. väärä. Nää on mun. Missä se sininen on? Tässä. Mä kirjoitan vaikka Wilhelminan. Oi, se. Mä voin kirjoittaa Ninon jälkeen tuomaan. Tämä laitetaan aina joka paikkaan. Ja me voidaan antaa se sille nyt. Mikä tuo on? En mä saa kirjoittaa muuten omaa nimeäni silleen kivasti. Mutta ei se haittaa. Mihin sieltä we love you johonkin? Voisiko sen kirjoittaa vaikka tyyli niinku tohon? Aiko isotus se Herra Jumala. Annakka Mari. Joo, haluatko punaisella? Ai niin, koska se... Ai niin, nyt mä en viltsa, mutta sen vois kirjoittaa sinisellä. Vai mahtuuko tänne alareuna? Hei, miten muuten... Olihan Wilhelmina niinku yhdellä iillä. Kahdella, eikö? Onko se Wilhelmina? Joo. Ei ku... Vilhelmina. Mutta me ei tarvitsisi Vilhelminaa. Ei ku Wilhelmina. Ole. Mut sen kädet on tossa, kun... Näin, se kuitenkin näki Wilhelmiin. Se hirveän pahalta onko se sininen siellä? Sano sille, sano. Laittaa vaan siihen Vilhelmiin. Ups. Saanko mä jää? Au, joo, kiitos. En mä sitä noin tiukkaan laittaa. No kyllä näköjään laitonut sillä. Miltä näyttää? Niin. Tänäänkin vaan Epillä, kun oli henkarikileissä, mä vaan esitin, että mä en saa sitä Niin. irti. Noin. Siitä kenellä on hyvä käsiä kirjoittaa se we love you? Ne ei ainakaan. Vaikka Marikalla. Mihin se kirjoitetaan? Olisiko vaikka tohon? Joo. We love you. Missä on toi päivämäärä kanssa? Joo. Joo. Se muistaa tämän viimeisen tai. Tiedätkö mä mitkä nää päivämäärät ole?
No jos tänään on 6. päivä. 6.11. Niin, mutta niin, että se on annettu tarkoittamaan se aika. 30-6. Oliko 30 päivää viime kuussa? Mikä päivä? 31 päivä oli viime kuussa. Mikä päivähän tuli? Se tuli viimeinen. 31. Ei kun se tuli sunnuntaina, anteeksi. 31. 31. Mä muistin, että se oli lauantaina. No niin. Hyvä. Mistä se vielä? Sitä vielä very much. Ei tarvitse. Ei, se on hyvä. Se on hyvä. Sitten se päivämäärä. Laitaanko nyt We Love You a lot? Joo. Toi on ihan hyvä tällä. Tai munkin mielestä. Niin, Älä sottaa enempää siitä. Sitten ne päivämäärät. Laita vaikka tonne jonnekin yläkulmaan se päivämäärä. Joo, 31. No otas nyt, oliko se nyt 31? Joo. Eikö se sunnuntai tullut? Keskiviikko oli 27. päivä. 31. päivä oli vikapäivä. Torstai 28. päivä. Hei, laitetaan Finland BB ja sitten noi päivämäärät. Joo. Finland BB, joo. Kirjoita vaan sinne. Sinne kulmaan. Okei. Siis Finland Big Brother House. Finnish Big Brother House. No niin. Mahtuuko se nyt siihen? Mitkä ne päivämäärät nyt oli? 31. Laita 10. Ai niin. Toimii. Pikkufontilla. Miksi se ei tule? No niin. Viiva. Viiva. Nyt ettei mene liian lähelle se Joo. kellimaja. Aha. Viiva. Ai niin joo. 6.11. Nyt on silleen, että vittu tuli väärä vuosi. No niin. Annetaan, pidetään kaikki kiinni ja annetaan. Ottakaa kiinni. Approximately 1 hour left. And I got the phone. And it's mine forever. And every picture that we took are in. Really? Yeah, that's great. And we have this for you. We love you, son. Oh my god! Oh, what a nice. Finland's Big Brother. Oh, what nice. Okay, I don't know what to do now. Should we record something or should I go pack first or? Maybe you can pack first and we can think what we want to say. Yes, and then Oh my god, thank you guys. Oh, that's really nice of you. And Big Brother said it's okay? Yeah. Oh, thank you. Okay. So, thank you very much. Thank you. Let's not say bye yet. Oi vittu, vähän olisi pitänyt niinku laittaa se sinne pakkaan ja sitten olisi voinut vielä kirjoittaa tuohon täällä. Damn it. Siis jos ei heti kun ei tajunnut, että sehän menee nyt pakkaan, niin olisi voinut vielä vähän tehdä sitä täällä. Ei ole hyvä just olla. Tulee törkemän näköinen, kun soittaa. Totta. Kuitenkin tässä pääosassa on nämä kädet. Niin. Okay, so I have to go to the bathroom. Taitellaan tää jotenkin nopeasti. Olisiko se pitää laittaa, että we love you? Olisiko se kiva, että siinä olisi sen nimi? It's the newest Nokia phone. What? Niin, mutta siis olisi se silleen. 600. Are you serious? More. What? 700 or 800. Mikä? I've never Se uusi puhelin. Mä maksaa varmasti 600-700. Eli vielä 700 englanniksi. About. Paljon. 700. Oh my god. Oh, it's on, but you're not able to use it anyway. Mutta mistä voi sinne laturi? Vai käykö siihen tavallinen? Offline. Oh my god. I was like, what?
It's yours. What? What do you mean yours? It's deadly. Soitetaan sinne. My conversations. That's really cool one. Mikäinen laturi siihen sit tulee? Onks tonne? Okei, näinkö se tulee tonne? Eppi. Nore epihala. Tähän tulee varmaan laturi. Mikä toi? Tämä. Mikä? Toi. Siis tää on joku kuulokkeet. I think. Ihan hyvä, että oli nää. 12. Hyvän näköinen pöytä. When I have money, then. I can't believe it's mine. It's so. Sano, että hei, sun pitää kertoa, että älä kerro mistään näistä puhelimista siellä. Miten se sanotaan? Sano silleen, että kerro niille, että tulee kateelliseksi. Don't tell your roommates about that because they will get jealous. Yeah. I have 700 phone. Shoes. I go to toilet. Okay, go. And I don't know, maybe we should do something special. I don't know what. So I can record now everything, you know? Yeah. And it will be with me. Yeah. You know? Yeah. So maybe if you come up with something. Okay. Mieti, jos mekin oltais saatu vaan noin pienet matkalaukut mukaan. Niinpä. Apua.